Joko Arto, meinaat suunnitella paidatonta aamulenkkiä tänään? Mitä Pekka mahdotkaan ikinä sanoa, en kuullut, koska tällä alkaa keskustelu käydä jälkiviisaiden kanssa, niin ei se nyt kuumana käy, mutta kiihkeänä sikäli, että aiheita on tänään paljon ja voitaisiin lähteä. Tervetuloa vaan. Kiitos. Kiitos. Kaikille mikä yhteisesti. Maa, mikä valuutta. Mikä maa, mikä valuutta. Ja aloitetaan nyt lähinnä siitä, että tuo presidentti Ahtisaari valotti tuossa tulevaisuuden tehtäviään ja tänään muutama lehti ottaa kantaa tähän Ahtisaaren presidentin uran jälkeiseen uraan. Turun Sanomat kirjoittaa, että Ahtisaaren diplomaattinen toiminta näyttää nostaneen hänen maineensa sellaisiin korkeuksiin, että sitä ei täällä Suomessa oikein tajuta. Ja kuittaa myös arvostelun näitä Ahtisaaren valitsemia instituutioita kohtaan. Päätösten merkitystä on turha vähätellä, sillä niillä on oma tärkeä osansa silloin, kun valtioiden kädet ovat sidotut. Porilainen Satakunnan kansa ehdottaa, että presidentit, kaikki kolme maaliskuun alussa voisivat perustaa tämmöisen presidenttineuvoston, joka silloin tällä voisi keskustella kokoontumaan ja keskustella ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Vaikka sille ei asemaa olekaan, niin se voisi olla tämmöinen keskustelun käynnistä. Ja Karjalainen vielä kuittaa, että aiemmista presidenteistä Mannerheim ja Kekkonen olivat kosmopoliitteja ja hänen elämäntyönsä ansaitsee kunnioituksen, mutta Ahtisaari on ilmeisesti vasta kansainvälisen huippuluokan valtiomies, jonka elämäntyö ei pääty presidenttiyden päättyessä. No voi hyvänen aika sentään, täytyy sanoa kyllä, että enpä olisi moista kuvitellut. Kuinka lehdet yleensä sitten seuraa lainkaan kansainvälistä elämää ja miettii, että mikä arvo tämmöisillä instituuteilla on. Että eihän ne ole valtiomiehen paikkoja, vaan ne on tämmöisiä jonkun liikemiesten ja rahamiesten keskustelukerhoja. Että kyllä mä oon suorastaan loukkautunut, jos pannaan Mannerheim ja Kekkonen samalle linjalle ja sanotaan, että heistä, ja Ahtisaari sinne vielä ja sanotaan, että vaan Ahtisaari on valtiomies. Että kyllä olisi hyvä tutkia noita instituutteja vähän tarkempaa. Kuten sanottua, siellä on yhden instituutin takana George Soros, ja mä oon aikaisemmin puhunut jo siitä, että Yhdysvaltain huumevirasto jatkuvasti seuraa hänen tekemisiä. Mä väitän, että häntä olisi saatu mistään kiinni, mutta jo se, että niitä seurataan, niin siinä on tietty. Ei, ei. Tietty. Tämä on Soroksen. Kyllähän ne. Yksi näistä on Soroksen, joo. Joo. Ja eihän voida tietää, vaikka se olisi noiden muidenkin takana, mutta yksi on aivan ilmeisesti. Onhan näitä think tankkeja. Olen siis kyllä hämmästynyt. Think tankkeja, siis ajatuspankkeja ja tällaisia instituutteja pilvin pimein Yhdysvalloissa esimerkiksi, että ei nyt kannata niin kuin mitenkään liioitella, mutta Soroksen säätiö on tehnyt paljon hyvää työtä, kyllä tämä Open Society-säätiö on tehnyt paljon hyvää työtä näissä siirtymätalouksissa Keski- ja Itä-Euroopassa. Että tosiasia joka tapauksessa on, että hän on valuuttakeinottelija ja hämäräperäinen ja salaperäinen sijoittaja. No, ja tietenkin aika kaikkia asioita voidaan katsoa kahdelta puolelta, että ne maat esimerkiksi, jotka tuottaa ja viljelee huumausaineita, niin hän on edistänyt epäilemättä niiden olosuhteita. Sitten unohdatte sen, että Ahtisaari on Relanderin jälkeen ensimmäinen presidentti, joka ei ole tyyliin vaippajässä jo siinä vaiheessa, kun hän jää presidentin tehtävistään pois. Että Relander on taas minäkin vakuutusyhtiön töihin. Hiukan kunnioitusta jos töihin, mutta tuota. Hän on nuori radikaali. Hän on nuori radikaali. Mutta katsoo sitten Kalliota, joka jäi tuota sairautensa vedoten ja Mannerheim ja Paasikivikin oli todella jäikäs siinä vaiheessa, kun hän joi pois Kekkonen ja niin edespäin. Niin tämä jeesustelu tai ihmettely sillä, että wow, Ahtisaari tekee vielä töitä jopa presidenttikautensa jälkeen. Musta ei pidä liioitella näitä kansainvälisiä tehtäviä. Kyllä herroille aina löytyy näitä lounaskerhoja. Ja on hyvä, että eläkeläiset miespuolisetkin tottuu käymään näissä ompeluseuroissa. Niin kuin ompeluseuroista voitaisiin tätä Satakunnan kansan heittämään tämmöistä presidenttineuvostoa. Maaliskuun alusta kolme presidenttiä uusi, Ahtisaari ja Koivisto. Olisiko tällä oikeasti virkaa? Ei virkaa, mutta on hyvä, että jos ne keskustelee toistensa kanssa. Ilmeisesti on niin, että Ahtisaari ja Koivisto ei ole kovin paljon seurustellut toistensa kanssa. Se voi olla, että suhde muuttuu nyt kauden jälkeen. Niin, voi olla joo. Tietysti on hyvä, jos ihmiset juttelee toistensa kanssa. Ståhlberg oli pitkään siis monen presidentin tukena. Ja Paasikivi ja Ståhlberg esimerkiksi piti pitkään yhteyttä. Ei silloin, kun Paasikivi tiedä. Ståhlberghän kuoli ennen kuin Paasikivestä tuli presidentti, mutta vai oliko se juuri siinä taitteessa. Mutta poliittisena harmaana eminenssinä Ståhlberg toimi pitkään. Niin,
Mikä siinä keskustelussa? Mannerheiminkin tukena. Minä olen aina hyvä, mutta vielä tuosta näistä lehtikirjoituksista, niin eikö tästä nyt jotenkin kuvastu se, että meillä suomalaisilla on aika huono itsetunto? Että taas täytyy kerran. Taas kerran, että meidän täytyy hurraa, joku pääsi sinne toisten rikkaiden jätkien kanssa salonkeihin keskustelemaan. Hyviä eläkepäiviä Maralle, toivoo jälkiviisaat. Mutta eilen kuulin myös maamme energiapolitiikkaa sivuavia ajatuksia. Janne, sulla oli tästä. Niin, näinhän nyt ilmeisesti tulee käymään sitten niin, että vihreät siirtyy oppositioon, vaikka jos se noudattavat omia lupauksia. Eikö ymmärtääkseni? Eivät noudata. Vaan sen jälkeen tulee tietysti tulkinta, että vaikka hallitus onkin ydinvoiman puolella, niin se on ainoastaan siirtämistä vastuuta eduskunnalle, eikö vaan? Nyt jännitetään sitä, että onko moraalista selkärankaa vihreällä vai ei. Tämä oli täysin odotettavissa muuten, kun mä oon pitkään odottanut, että milloin tulee tämä ydinvoima. No, se on selvä asia, että se on tässä kohtaa, se kestää 3 vuotta käsitellä eduskunnassa, niin se on heti vaalin jälkeen, kun se tulee käsittelyyn, eli juuri nyt. Tätä ennakoitiin ennen eduskuntavaaleja, yksikään puolue ei ottanut sitä teemakseen, vaikka on aivan päivän selvää, että tämä tulee esille. Asia sovittiin hallitusneuvotteluissa, se on hallitusohjelmassakin, mutta se on siihen muotoon kirjoitettu, että sitä voi tulkita, jos niin haluaa. Miten haluaa. Ja mä luulen, että vihreät ei siis, vihreät taipuu tässä, niin kuin kaikissa muissakin asioissa. Siis hallituskipeys on paljon, ja valta on niin makea, että ne taipuu tässäkin asiassa. Joo, tätähän se on. Mutta mua hiukan kyllä nyt ihmetyttää Tuomiojan rooli noin yleisemminkin hallituksessa, että tämä SDP:n vasemman laidan kulkija on hallituksessa ollessaan muuttunut äärimmäisen lojaaliksi puolueen soturiksi. Voitaisiko tässä vähän presidentinvaaleja? No. Ja niiden jälkeistä mä oon ollut hyvin pettynyt Tuomiojan moniin linjauksiin. Eikö se perinteinen tapa kesyttää radikaalia, antaa vastuun? Totta kai, mutta mä en olisi oikein uskonut. Halonen kuuluu aivan samaan sarjaan. Halonenkin on tällainen puolueen pikkusaturi. Ja aina ollut lojaali. Siitä haluankin sanoa sen verran vaan presidentinvaalikampanjasta. Voi ei, armahda mua. Tämä ei koske niinkään nyt ehdokkaita, vaan tämä koskee niiden tukijoita. Että kun älymystö, varsinkin niin kuin esittävät taiteilijat nyt tuntuu sankoin joukoin asettuvan Halosen taakse. Niin mua naurattaa se, että mitä nämä nyt haluavat? Siis no kun Halonen on aivan mutta siis nyt asetutaan sellaisen ehdokkaan taakse, jolla on koko suomalainen valtakoneisto takana. Hallitus, korkeat virkamiehet, kaikki tärkeät instituutiot, etujärjestöt ja talouselämän hiljainen tuki. Joo. Tätäkö suomalainen älymystö taas kerran haluaa? Onko esittävät taiteilijat suomalainen älymystö sun mielestä sitten lepaa? No ei, mutta kyllä enemmän mielipide vaikuttaa. On kyllä tietysti. Niin joo, ja tietysti. No kun on kuollon suuremman sieltä kulttuurisektorilta. Donner eilen ilmoitti, että hän ilmeisesti kääntyy Ahon taakse. Ilmeisesti. Sehän on perinteisesti. Donnerhan on perinteisesti aina peesannut. Nyt on viimeksi ollut Ahtisaaren takana ja milloinkin varmista vaan tuuli puhaltaa. Joo, mutta hän on. Mutta kyllä suomalainen älymystö taas kerran niin kuin suomalainen älymystö näyttää. Olisiko suomalaisen älymystön pitänyt mennä sitä Ahon taakse? Ei tarvitse mennä minnekään välttämättömästi. Voi varjella niin kuin vapautta ja sanomisen vapauttaa niin kuin viimeisen päälle, jos haluaa, mutta ilmeisesti ei haluta. Niin ja mikä siis todellakin on muu kuin se linnan kutsu, mikä saa heidät väriä? Näin ilkeä ei saa olla. Tämä on argumenttomaan hominen, jota me emme käydä tässä. Tosi lantio on Marko Kiuströmi. Ensin hän on Rehnin takana ja nyt hän sitten hyppää Halosen taakse. Ei, hän keinuu. Nyt ollaan siinä mielenkiintoisessa tilanteessa, että kotona voi alkaa pelata nyt, kun presidenttiehdokkaat esiintyy joka ikisessä televisio-ohjelmassa suunnilleen, mitä tässä viikon aikana tulee, niin voi pelata kotona sitä bingoa, että ottaa sieltä yhteisvastuu, uusi aika, ja sitten huutaa bingo, kun on saatu kaikki kliseet kasaan. Ei jaksa katsoa. Uusi aluepolitiikka. Joo, kyllä. Että siitä vaan rakentelemaan. Leffalla oli ajatuksia eurooppalaista salaliitosta. Salaliitosta. No, sen verran, että kun viime viikolla juteltiin tästä CDU-skandaalista, niin silloin jo
silloin jo painotin, että tämä on niin kuin eurooppalainen ongelma. Ja nythän se on sitten laajentunut. Et nyt siihen koko skandaaliin on jo kietoutunut Ranska, Ranskan demarit, jotka on tukenut Saksan kristillisdemokraatteja, mitä ilmeisin. Rahat on kierrätetty Luxemburgin kautta. Ja sveitsiläiset viranomaiset nyt tutkii myöskin tätä skandaalia. Ja mielenkiintoinen kysymys, ja tässä nyt on tutkivan journalismin paikka, on se, että minne muualle tätä rahaa on valunut tämän suuren eurooppalaisen ja varsinkin Maastricht-prosessin ja sitten EMU-prosessin tukemiseen. Onko tästä ja onko sitä tullut myöskin Pohjoismaihin? Onko sitä esimerkiksi tullut Suomeen, koska niin. On meilläkin vanhojakin tämmöisiä tapauksia. Miksi kukaan ei niin kaivele tätä? Miksi kukaan? Tämän jälkeen musta tuntuu, että joku kaivelee. Niin, toivottavasti. Minä taas pelkään, että peiton alkaa näkyä liian suuret varpaat ja liian tärkeitä varpaita. Nämähän yleensä painetaan sitten loppujen lopuksi villasella. Ei demokratia silloin toimi, jos on todella salaliitto, niin kuin sä sanoit noin lainausmerkeissäkin vaikka. Niin, no, ja se on niin kuin tarpeeksi. Siis Saksasta on tullut rahaa Suomeen aikaisemmin. On tullut. Demareille tuli jo 70-luvulla. Ja varmaan on rahaa tullut muitakin kautta muille puolueille myöskin, tai niihin liittyen. Niiden projekteihin. Mulla on sellainen hämärä mielikuva, että SKP:llekin olisi tullut. Oli, totta kai. Se ei tullut ehkä niin lännestä. Kuin hei, oletteko te ajatellut muuten, oletko sinä ajatellut sellaista mahdollisuutta, että tässä kristillisdemokraattien toiminnassa, jos se on todella Ranskalta ottanut rahaa ja antanut sinne jotakin lupauksia, että hän toimii Ranskan hyväksi. Ei, vaan EU-sotaiset. Siis tämän yhteisen Maastricht-projektin ja sitten EMU-projektin niin, hyväksi. Mutta jos se on omalle maalle Saksalle, huono päätös ja Ranskalle hyvä päätös, niin silloinhan siinä on tämmöisiä maanpetoksellisia, valtiopetoksellisia argumentteja sitten tässä toiminnassa. Tässä niinkään juridiikasta on kysymys. Kuka tästä olisi sitten hyötynyt? No siis tämä eurooppalainen nomenklatuura, joka ajoi tätä projektia tietysti. Saksalaisethan suhtautuu yhteisvaluuttaan äärimmäisen kriittisesti ja vasta kovan ylipuhumisen jälkeen niin saksalaiset saatiin hyväksymään. Onko se nyt sitten oikea tapa toimia? Mä ajattelin kääntää puhetta median suuntaan, jos mahdollista. Sopiiko vielä se hetki aikaa olisi. Nimittäin me ei noterattu viime viikolla sitä AOL:n ja Time Warnerin fuusiota ollenkaan, mutta nyt tuli tämän viikon aikana tullut vielä, siis syntyi suurin internetpalvelujen tarjoaja Amerikasta, yhdistyi hemmetin ison mediayhtiön kanssa, nyt sitten vielä ostivat Emin, eli hemmetin ison levyyhtiön. Lähinnä toi cross-promotion ajatus, mikä taas näkyy meillä. Mitä se on? Se, että televisiossa mainostetaan vaikkapa oman lehden aiheita, oma lehti noteraa positiivisella tavalla. Esimerkiksi nyt tässä esimerkkinä Alma Media, Iltalehti ja MTV3 ja nyt TV, jossa taas tulee, nyt on tulossa niille tänne kaapelikanavalle, niin oma Iltalehden pikkuohjelma. Niin mitä sitten? Niin, että kuluttajana pitäisi olla aika varuillaan, kun alkaa olemaan näitä sanoma VSO-tyyppisiä virityksiä, missä saman talon sisällä on sisällöntuotantoa ja tavallaan kritiikkiä antavaa. Tarkoitat, että kärsii tämä... No erkkoja sanomat ja VSO. No se on yksi sanomattomalla tavalla. Nyt Alma Media ja Alma Media puffaa itseään eri ristiin ja rastiin. Mä juttelin sun kanssa ja sanoin, että yleensä se ei onnistu edes omilla kanavilla. No ei, kyllä nykyään. Sori, mä lipsautin. Tilannehan on se, että informaatio on niin kuin voittamassa tiedon, peittoamassa tiedon täydellisesti. Se olisi aika paha juttu. Ja noin yleensäkin. Ja informaatio niin kuin voittaa kulttuurin ja se peittoaa tiedon. Ja totuudesta nyt ei tiedä enää kukaan yhtään mitään. Se ei ole tärkeä asiakaan enää, pääasia, että bitit kulkee. Ja menee kaupaksi. Niin, ja menee kaupaksi. Se on ennen kaikkea tärkeää. Niin, ja entistä vähemmän on toimittajilla aikaa tehdä niitä juttuja, missä oikein taisi. Journalismin taso on laskenut. Sen jälkeen, kun minä jätin. Tai kun tämä ohjelma tuli radioaaloilla. Siis kummallisia niin kuin pätkäuutisia. Nykyään eilenkin oli tärkeä juttu Ylen myöhäis-TV-uutisissa siitä, että Euroopan neuvosto päätti nyt lykätä Venäjän mahdollisia toimia Venäjän vastaan. Ja sanottiin sitten, että pikkujuttu, niin. Ja sitten sanottiin, että suomalainen valtuuskunta hajosi äänestyksessä. Mutta ei kerrottu, miten se hajosi. Miten se hajosi, joo. Uskomatonta törppää. No, se on tavallaan niin kuin demokratian halveksimista ja ihmisten halveksimista. Niin. Ajatellaan, että ei ne ymmärrä eikä niiden tarvitsekaan ymmärtää. Me syötetään niille lusikalla sitä, ja sehän on totta.
paikka. No se ei näinhän yhteiskunta toimii tällä hetkellä. No ei, on vielä sentään on se sellaisia ihmisiä, jotka ajattelevatkin ja haluavat tietää ja haluavat vaikuttaa. Kyllä mä rohkenen väittää, että tietoisuuden taso on kyllä noussut, kun informaatio tulee niin paljon useammasta kanavasta, ainakin mahdollisuuksia on olemassa. Ei, se ei takaa yhtään mitään. Se, että ihmiset hukkuu informaatioroskaan, niin ei se tee niistä tietoisempia lainkaan. Mahdollisuus tilanne on kuin yksi kotiin. Tilanne on pikemminkin aivan päinvastoin. Näihin sanoihin on hyvä päättää tämänkertainen istuntomme. Onneksi meillä on jälkiviisaita, jos sentään puhutaan totuuksia. Aivan oikein, niin.